Sofhuria on sotaisa maanosa, jossa kaikki perustuu sotaan Sofhurian laaksokaupungista. Sofhurian kaupunki on merkittävä melkein kaikilta osa-alueiltaan, uskonnollisesti, maantieteellisesti sekä poliittisesti, mutta ei aineellisesti. Sofhuria on köyhää seutua, jonka asukkaat ovat köyhiä, eikä maata ole helppo viljellä vuoristojen ja tiheän metsän takia. Kuningas Herakleios III kuuli, että Reivenin kuningaskunta vetäytyi Sofurista ja lähetti sinne sotilaita valloitusretkelle. Hyvä on. Te siis otatte nyt maan haltuunne. Ei tämä kauan ehdikään itsenäinen aina olla. Jamsk! Ravenin ritarit olivat palaamassa omalle maalleen. Mitä minä kuulinkaan? Onko tämä totta? Heraklitoksen väki on valloittanut Sofurian. Meidän täytyy vallata se takaisin. Sofurian vuoret ovat kyllä vaikeakulkuisia hyökkääjän kannalta. Ja Heraklitoksen väki ehti valmistautua sotaan. Mutta Heraklitoksen oli antauduttava Reivenin suurien eliittijoukkojen edessä. Ravenilaiset ovat siksi niin vahvoja, kun he ovat palvoneet Jumalapatsasta Sofuriassa. Valloitetaan se sitten örkeille. Hei kaikki rumat ötkit, hyökätään Sofuriaan ja valloitetaan se. Meitä on paljon. Tämä mies oli suuri sofurialainen soturi, aikana jolloin Sofuria vielä kukoisti itsenäisenä uskonnon tuoman varallisuuden avulla. Niin hän on suuri sankarini. Rukoilemme patsasta, koska sen on sanottu tuovan rohkeutta elämään. Oletko syntyperäinen, sofurialainen, tarkoitan kaupunki Sofuriaa, kun koko maanosaa kutsutaan myös Sofuriaksi? Kyllä olen. Tahtoisitko lähteä kanssani kävelemään? Olet hieno mies. Totta kai. Menemmekö pystyyn? Happy! Porokaa kaikki! Örkit hyökää! Örkit tuhosivat satoja vuosia vanhan Jumalpatsaan. Tämä oli mullistava hetki koko Sofurian historiassa.